No niin, morjesta kaikille kattelijoille ja tällä kertaa tehdään sitten joulukalenteri luukku numero 2. Elikkä pelaillaan Farminkia. Elikkä Farming Simulator 17. Joo, mulla on nyt kännykkä siinä vieressä vaan kuvaamassa. Toivottavasti siitä näköä on hyvin, mutta mulla ei ole mitään bändikämiä käytössä, niin 19 ei pelata ainakaan tässä jaksossa vielä, mutta mitähän täältä nyt selailisi? Tällä on vaikka modi. Laaja valikoima. Mulla on ladannut modia tähän aika lailla, melkein koko aikana, kun tää peli on ollut mulla joku 4 vuotta. Niin siellä kattoo tossa, kun täällä jotakin uutta kiinnostaa. Ruvetaan pelaamaan. Mikähän näistä olisi hyvä? Olisiko se musta vesi? Joo, no, elikkä musta vesimappi. Teitä katsoja varmaan kiinnostaa, että mistä tämän mapin niin kuin saa, niin LS-Finistä. Sieltä löytyy muutenkin näitä aika lailla kotimaisia koneita, niin, tai mitä meillä Suomessa on aika paljon, niin sieltä löytyy kaikkia hyvä. Sitten painetaan start ja mulla on rattikin käytössä tällainen Logitech, se ei nyt näy siinä kuvassa. Samalla niin kuin Movexilla. Tältä näyttää. Kun mä katson sitä, niin kyllä sieltäkin näkyy vaikka. Mulla ei pelaakaan nää polokimet nyt kun välissä. Niin. Tää on niinku tällainen, eli siellä on kuivaaja ja siinä on taloja. Siinä on sitten kääriä ja taaruppi. Tuoruppi, niin kuin savolaiset sanoo. Täällä on sitten navettaa ja siinä on kusilaari. Täällä on sitten Pöttingerin niittokone ja Stollin paalipihti ja paalipiikki. Täällä on sitten myrkkyruutta ja siellä on 135 verkko. Täällä on osittain näitä koneita, mitä meillä on tällä hetkellä ja on ollut. Niin kuin muun muassa tällainenkin. On ollut vuodesta 97 vuoteen 2005. Kattokaa Instagramista, niin näyttää paremmin. Täällä on sitten 110 Fiatia. Tällainen ihme paalari. Tuletetaan aikaa vähän juoksemaan. Niin. Real time. 120. Niin. Suoraan nopea scrollattua se. Olen pelannut tätä Sovegamea tai tätä peliä justiinsa viimeksi toissa vuonna. Ja tää on se sama mappi itsesäs. Tai kun hetkinen. Oon yhden kerran pelannut tätä itsesäs. Se oli tossa syksyllä. Päivä ennen kuin Bergman nimeltä lähti, niin se mihin tuo Valamet 505 on mettätöis, niin silloin. No joo, vittu, mulla olikin useampi valametti. On tässä näin. Klassin puimuri. Tähän tuolla navetalla näyttää. Tämä on pusko vähän olokia, kun tällainen Gyrax 2703 logisen lippuri. Nostolaitteisiin kiinnitys ja niin poispäin. Täällä on sitten kusikärry aika lailla tällaista suomalaista. Tää näyttää aika lailla suomalaiselle tää tontti, että ei oo mitään. Että on 1050 hehtaarin pellot. Tai mitään sellaista. Joo, nää elukat vois kyllä ruokkia. Ja
karhut on täällä makaamassa. Otetaan nyykkäri tästä. Ei oo TS New Hollandin sisustava 8340 Fortti. Tai 6640 tai 7840. Mikä vaan sen kokoon. Tää on tosiaankin karvalakkimalli tää New Hollandi, että tää se on mitään lokasuojia tai levikkeitä tai pari pyöriäkään. Otetaan siitä niin paalipihti kiinni. Sitten tuo Göveil, jolla tuo paali sitten jaetaan. Ja hiirestä heiluttaa, ne saa sillä lailla. Tuo laitetaan kuormaan johon virrat. Tuo paali. Siinä on tuolla vanha kunnon suppilasiloinen apulannan leviti. Mikähän ylöty on tuonut onkaan vai? Elho. Mihinäs niitä? Tuolla on niitä paalia. Tuo rupin se lippuri. Rehupaali antaa, niin se riittää. Sitten ampuu oljet perässä. Tällainen TS Hollanti on tosiaan lämmäskin niinku kätevä tällaiseen appeenjakoon ja kuivitteluun. Jos mullakin olisi rahaa, niin ostaisi 6 pyttyä se turpotetu. Mutta kun ei ole oikein ylimääräistä, niin niitä kannata oikein tuhulailla sitten. Ja nuo. 5 tonnia, eli se on niinku 41 rossaa, mitä tonne mahtuu. Jesus, kun ne ruinaa jatkuvasti kans jotakin. Kierretään navettahan täältä ja laitetaan volyymia. Kuuluu muuta kuin mun lässyttämistäni. Mitä vittua? Mitä helvettiä? Mitä vittua tämän on? Mikä helvetti juttu tää on? Sitten kierretään. Täällä oliko se piistä? Mistähän se on? Ei kirjaa. No niin ja nuu. Opetta mullille. Sitten olokiselle puri perähän. Tämä jätetään tohon ja sitten mennään Fiatilla paalaamaan. Tämä on aika raskasta, mulla nippanappa pysyy keulamaassa.
Opaalipiirikki tuo painoa pikkuusen. Joka hommasta paljon mukavempaa. Täällä oli muistaakseni olokipaali jää. Ruoan pyörinyt tonne ojaan. Kyllä vaan. Kuorma on jahan pyöritä. Ajetaan markille ja otetaan paalikyyttiin. Vaan pyhällä hengellä pysyy siinä. Mulla on tosiaan tällainen langaton Logitech-hiiri. On kätevä, kun tästä pelaa kuoremaa jokin. Mulla olisi sellainen joystickkin, mutta kun siinä on minkälaista joustoa, vaan se jää niin kuin yhteen asentoon näin. Se on vähän tympiä sinänsä, ainakin kuorma ja hommaskin. Tuota paalta ei saa tuonne kyytti, kun tuo lippa jää tolla tavalla, jos siitä nyt näkää. Se ei mene niinku maata myöden vaan. No. Itsenäisyyspäiväkin lähestyy tässä pikkuhiljaa, niin... Tai itsenäisyyspäivän nuo... Tai siis linnanjuhlat on peruttu. Koska nyt on vuosi 2020 ja... Mikä silloin on kenties tunnetuin asia? Vittu korona. Joo, kyllä vaan. Vähille. Strava is not accepted here, eli olki ei ole hyväksytty täällä. Minkään tänne tulo kuivapaskut? En tiedä. Tähän koneen. Mitä täältä löytyy? JFNC-lippuri ja Klassin Dominaattori 88S. Onnepoi. Mä tähän paalaan. Se on noita haukia. Otetaan tästä. Älä nyt vittu lähde. No niin. Se lähtee ojaa päin. Ja mä lähden toiseen suuntaan.
alkoholi tuloa täyteen pian. Laittaa hyttynäkään. Aito fiatti tämän sisältäkin. Mielenkiinnolla odota, että minkälainen hovarimiksi mulla on 2021. Sitä vähän niin kuin ennakkoon kattella, että minkämoinen se on, että mitä mä oon YouTubesta nähnyt, niin siellä on jokkut laittanut, että FS21 is not happening, eli ei ole tulossa. On sekin mahdollista, mutta en nyt tiedä, että minkä takia. Varmiksi mulla on todennut maailmalla aika suosittukin peli, varsinkin maajussien keskuudessa. Tai varsinkin tällaisten monikäisten. En tiedä sitten, mutta kyllä mä itsekin näitä aika harvoin pelaan enää nykyään. Perkele, kun mä en enää osaa ajaa sitten yhtä. Ajan aivan vittu meinä sattuu. Otetaan vähän näitä haukia, mitä tähän jäi. Karhonen leviä, ettei noukkiakaan ole tunne. Seksitä vähän jää. Mä oon niin keskellä kuin pystyn. Muuten vois tehdä sellaisen, että innostun aina rakentelemaan, eli play jobless. Otetaan tällainen perkele. Minkä tän ufon sihtas? Kosia. Voisi tehdä se lippurilla kohta oikein auma. Rupia mettähomme. Valmetti siellä mettäsi jo odottaa, mutta en ruppe. Säätiöt lupaa sumusta ja pilvistä. Ei ainakaan sori. Kerällään vielä näitä jämiä pikkuuseen. Sitten laadetaan helvettiin. Oh, tuo riittää. Joo, noukinta ei saakaan nostettu ollakaan. Täällä on rehukärry odottaa. Tätähän paalari tuohon noin.
liiottelua rupeetaan keräämään ja yhollantella poljetaan sitä. Omaa voi pellolle tehdä. On yhtään varma siitä. Pystyy tehdä niin ja näin ja noin. Ota vittu seinäskin. Odottaa syynä ja tää on pikkumassikalla tuo se lippuri vaikka. Tota onko JF vai Taaro? Tätä on JF. Siinä on kuiva paska näköjään se. Mitä vittua tämä on? Mikä on nyt? Mä viksumin päällä. Kuinkaanpä tuo torvi kääntyy? Vanhan ajan aumare. Otas levittää apulantaa vaikka vähän ensin. Vai onko tuo levitetty oma? Tai toki on viimeksi 2 vuotta sitten käytetty. Jos tuo maa muuttuu tummemmaksi, niin... Tuossa on aumalla näköjänsä ollutkin, muistaakseni. Pyöritähän nyt kierros vaikka, niin... Vittu kun nämä ruinaa multa sitten aina jotakin. Nämä mennään ojan välissä tuossa. Löyttömä tuossa olokin pellolla, niin pitää pitkin pääsee eteen. Tämä se vastaa elämää. Graviitikot on kyllä kohdellansa tässä jo varsinkin 19. En tiedä sitten, että onko 21 minkälainen, jos sitä ylipäätänsäkään tulla. Onko se tyyli ihan niinku real life? En tiiä sitten. Tämä voi taas ajaa vaikka sisälle. Vihritetä tähän syyhyn. Vittu perätähän ensin. Tämä sylippuri pitää saataa niin, että se... Lähti pyörimään. Mitäs vittu se tolle? Elää vähän omaa elämäänsä tuo se lippuri näköjäänsä. Kymmenen prosenttia tuli aika nopea.
Tää on ollut kätevää, kun tää kalaselippuri silloin, kun tää on tullut, eli joskus 70-80-luvulla. Saatana, mä oon ajan ojaa vielä, kun ihmettelen tätä maailman menoa. Mitä vittu? Mitä vittua tämä? Laatuuko se ennalle, jos mut on ääne pois? Mikä vittu tälle tulo? Johtuuko se tosta uvosta? No otetaan vittuun se. Niin jos sitä enää saa. Has been sold. Yes. Joku akkuvirta vähissä. Onneks selvittiin tuo. Sitten tää lakittaa niinku näyttö, se on tollanen. Töks se näyttö. Sehän ei tee hyvää, että jos tietokonetta tai kännykkää lataa koko ajan, kun se akku voi ylikuumentua. Kyrvähtää sitten. Nyt rupas käymään paremmin. Kaksikymmentä kolme prosenttia tuloa nyt. Tuosta. Kuinka sitä on sitten kipattiin?
Ootella ton kaveli vaihto sulle kaapella. No. Ufo vois ottaa vaikka takaisin tuohon Porjaan. Se johtuu kartta tuo äskenä siitä, että hokkuverit on vaihissa. Kuuluu silti tollanen. Sellainen kuin äänipiuha oli suonosti kiinni tai jotakin. Kuinka sitä kipattiin? Unload her. CRLT ja I. Vittu, toi on alt-nappula. Siihen ne. Hyvä, hyvä. Tää kaupan tako on niin mukavaa, niin mennäs täältä näihin. Missä se on? Missä se on? Tossa. Myyrähin. Ei nuo ajettavaa kummankaan, mutta... Tätä on tollanen. Silokingi. Kaksi ruuvinen. 41 tonnia hinta. Otetaan pihritsi ja laitetaan tarikko kiinni. Tän Nyhollantin vois vaikka pestä. Onko mulla kärsseri? Scrollata ja ei oo. Tuossa on hyvä pesu. Just samanlainen kuin meillä. Hyvää tulla. Ai ai ai. Tarikko onkin tuossa. Ruvetaan tamppaamaan. Tai vittu tamppaamaan kuin polkemaan. Mennäänkö tää mihinkään, jos mä hinkkaan tässä? Ei. Tarvinnut hoitaa vaikka se apevaano nyt, kun tää teijässä Nyhollanti on vapaa. Kutsu tuo valametti, jonka mä laitan apevaano eteen. En tiedä. Tulee omaan tiepiin. Ja tässä. Tää musta vesimappi ei tosiaankaan ole mikään vahdottoman iso. Mulla on tällainen pieni tienpätkä. Tuolla toisessa suunnassa muistaakseni pellot. Oliko sitä täälläkin? Hetkinen. Sulla tos kaupan lähellä. Mikä täällä? Ja täällä toinenkin tila. Tää on kun sahalaitos, mutta kuiva ja tuolla ainakin on takana.
Onko täällä joku viljanmyyntipiste vai? Saattaa olla. Vittu, tämä olikin umpikuja. Tuo tuulivoimala on hyvä merkki siitä, että täällä päin on sijainti. Mutta mihinkäs, kun tuossa mennään joku pienempikin tupalokuvia. Minkä päin se menee? Mylly on siinä. Onko täälläkin jotakin peltua vai? Mä en muista kyllä yhtä. Oli, täällä onkin perkele peltua. Täällä on heinämaata lisää. Täällä sitten vähän vielä lisää. Täällä on latoki. Joka on tyhjä. Tänne pitäis kommata ponsse oikein, niin on sillä nuo puut laitettua kunnolla. Tuossa on se tie, mikä menee tuonne tilalle justiin. Nimi on tossa pelissäkin tosiaankin Ammer Atsuko, mikä on tuolla YouTubessakin. Niin yksi ja sama nimi on hyvä. Hakkuria. Se että jyrä ja rullaa äsken. Mun tuosta paskakarjakki tuossa. Tarja oikein suomalaisella tyylillä, että jätä paskat pellalle läjälle. Sitten siellä levittää. Tarvii pellulta hypätä pois. Onkin tontin läpi. Mulla on 517 tonnia nyt tilillä täällä pelissä. Siis pelis on sen verran, että lakasekottako tosielämä. Nyt on mennään hyytyä. Nyt vois ostaa sen ponssen mettäkoneen, niin tarvitsisi moottorisahankas leikkiä. Tuo valametti on kyllä apevaa vuoteen sopiva, niin otetaan tuo sylokymmi tuohon ja otetaan nyykkäri tänne suojaan kanssa. Tuolla on myrkkyruiskukin sisällä. Ja tuohon.
Tässä on nyt vieläkin sitä saatana. Joo, se piti itse lopettaa. Punaheto on suojassa. Joo, tällainen video tällä kertaa. Tykkäsitte, niin minä olen Mr. Atsku ja tilatkaa kanava. Nähdään seuraavassa joulukalenterivideossa. Moi.